65. Kouluvuosi. Ja me mentiin sinne markettiin ja päästiin sinne, oli justiin siihen, että vaan nyt parkin paikan toisella puolella, niin me saatiin Vaikka olla, joo. Se oli 63 taalaa, siihen oli kaikki. No ei ollut paha ollenkaan. Ja oli aika ottaa pestä pääsi. Joo, me eilen kierrettiin siellä näitäkin ostoksia ja tuo Andrew ja hänen vaimo on siellä kaupungissa, mutta niihin pitäisi tulla takaisin. Ne haluaa vähän aikaa olla kämpällä. Ne oli yötä täällä silloin. Ne ei tullut tänne ennen kuin vasta 10 jälkeen silloin. No me ei paljon kedetty nukkua sitten. Joo. Ja eilen aamulla lähdettiin, mä menisin nukahtaa koko ajassa takaisin kotiin. Ja sama se on viime yönä sitten, niin on väsynyt. Että